kun jännitti niin paljon, kun katsottiin heti Farmi 2 ekaa jaksoa toinen ruudusta. Niin tota, jänskätti, kun siellä tuli vähän juonittua, että miten pahasti se näyttää siellä telkkarissa, mutta ainakin näytti ihan okolta. No niin. Ei ollut paha juonimista. Mutta se niin kuin kuuluu vähän tosi TV-sen juonia. Että. Joo. Ei sinne lähetä silleen, kun ne kaikki joutuu kuitenkin sinne battleen jo loppuvaiheessa. Niin. Ja siellä on kuitenkin tarkoitus tiputtaa sieltä muita mahdollisimman paljon. Ja itse niin. Pääsee sinne ihan viimeiselle pisteelle asti. Niin. Eikö se ole vähän niin kuin, että syöt tai tule syödyksi? Niin, kyllä. Joo. Jos sinne lähdetään kisaamaan, niin pitää sitten kisata kunnolla. Kyllä. Okay. Eli sä oot kilpailuhenkinen? Sanotaanko tälle, että mä oon ollut selviytyjissä. Se meni vähän silleen, että mä oon sanonut oikein juonia siellä. Seuraava kerran menin Farmille, niin mä lähdin paikkaa sinne. Niin mä edes oikein tiennyt, mikä se juttu on. Mutta nyt mä sitten valmistauduin. Tosi hyvä. Joo, valmistauduin ja kyllä juoninkin siellä vähän se. Okei, loistavaa. Ihanaa, en malta odota, me nähdään vähän, mitä siellä tapahtuu. Muistakaa myös, hei katsojat, että nyt on alkanut Farmi revanssi, eli käykää katsoa sieltä, niin näette jaksot. Ne, missä kanavalta se tulee? Ruudusta ainakin. Neloselta. Ihanaa. Tulee maanantaisen kello 8. Super, odotamme innolla. Tervetuloa katsojat ja kuulijat BFF-podin pariin. Täällä teidän hostilla toimii minä, Selena Aisali, ja mun paras ystävä ja hostipari Emppu, eli Emilia. Pus, moi! Ja ehkä kuulitte, että täällä sohvalla meillä on kolmas henkilö tänään. Meillä on vieraana esittelyjä ei kaipaava Susanna Penttilä. Tervetuloa. Kiitos, ihanaa olla täällä. Ihanaa, että olet tullut. Mitä sulle kuuluu muuta nyt tänään? Hei, hyvää kuuluu. Siis silleen niin kuin, joo, tosi hyvää, kiitos. Tulit tänne aurinkoisena ollekin paikalle ja mitä tuossa ehkä alkuhöpöttelyistä tuli selkeäksi se, että sä oot ollut monessa tosi TV-ohjelmassa. Kyllä. Että ja monien vuosien ajan, että sähän oot ollut useamman vuosikymmenen jo julkisuudessa. Joo. Eka tämmöinen tosi TV taisi olla se ensimmäinen kausi Viidakon tähtöisistä. Okei, niin. Joo, että siinä oli Martin Aittolehteä ja Maisa Torppaa ja Sara Sieppi ja se oli oikein semmoinen, silloin mä lähden tyyliin johonkin temppareille, että siellä on jotain hula-hula, kundee tulee vastaan ja näin, mutta ei todellakaan, siellä tyttöjäkaan sitten niinku kisattiin ja mun sanottiin tuota hienot mekot mukaan ja mä en tiedä yhtään mihin mä lähden, koska silloin ei ollut vielä tullut yhtä virkotähtöistä. Ja ne pystyi aika hyvin silleen jymäyttää silleen, että hienoja mekkojakaan lähdettiin sitten Viihdakkoon ja siellä mä olin sitten kaikki jaksot kumminkin. Niin kyllä. Se on aika raju kuitenkin, että siellä oikeasti nukutaan Viidakossa. Siis mä nukuin kuukauden riippukeinussa. Herranjestas. Joo, mutta se oli ihan hieno kokemus. Joo. Okay. Ja sitten mistä muualta sut saattaa moni tietää on, sä oot ollut myöskin Playboyssa. Kyllä. Kyllä siitä on parikymmentä vuotta, oliko vai ootko tehnyt sen jälkeen? Sitten on niin kuin mä oon 6 kertaa ollut Jenkkien Playboyssa, oli 2004 ja 2005 se oli joo. Kyllä, ja sitten tällä hetkellähän sussa on ollut paljon lööppiä ja otsikkoa siitä, että sä teet OnlyFansia. Mutta me perehdytään näihin kaikkiin vähän tässä niin kuin osa-alueittain tämän jakson aikana, mutta tosiaan jää semmoinen fiilis, että sähän oot tehnyt vaikkapa ja mitä ja paljon media-alaa, eli sä oot tällainen niin kuin mediakonkari selkeästi. Mikä on sun horoskooppi? Oinas. Oinas, mä arvasin sen. Joo. Eli sä oot vähän niin kuin johtava tulimerkki. No toivottavasti. Uskot sä horoskoopeihin? Kyllä mä jonkun verran. Mä yleensä silleen, että mä tunnistan oinaat yleensä. Joo. Ja näähän on tällaiset niin kuin peruskysymykset, me kysytään aina tässä meidän jaksoissa, että just, että mikä on horoskooppi, koska meitä hirveästi aina kiinnostaa astrologia ja meidän vieraiden merkit. Joo. Okay. Kyllä se on jännä, niin kuin mä yleensä oinaa tunnistan silleen, ja mulla on kaveripiirissä monta oinasta. Joo. Okay. Joo. Eli viihdyt oinaiden kanssa. Kyllä. Vahvojen persoonien kanssa. Joo. Seuraava kysymys, mikä me aina kysytään meidän vierailta on, että mikä on sun status? Aina niin kuin status, mitä sä niin kuin meinaat siellä statukseen vähän niin kuin? Parisuhdestatus. Aina niin kuin status semmoinen niin kuin, niin, no joo, niin. No mullahan se mun tiimi siellä, kun me tehdään niin kuin OnlyFansi. Okei, no, eli niin. Sulla on niin kuin niin sanotusti haaremi. Haaremi. Täydellistä. Joo, kun se mietin, että tämä status oli vähän, miten mä tämän niin kuin silleen, miten mä nyt sen muotoilisin silleen hauskasti. Joo. Se on oikein hyvä, se on oikein hyvä. Se riittää tähän. Me halutaan hei tutustua suhun entistäkin paremmin tässä jaksossa ja me halutaan mennä ihan niin kuin sun taustoihin asti ja halutaan kuulla, että missä sä oot kasvanut. Missä mä oon kasvanut? Joo. Niin kuin ihan niin kuin alkujaan. Niin mä oon Porista tullut Helsinkiin. Mä oon ollut 8-vuotias. Sitten mä oon käynyt lukion ja sun Granissa, Kauniaisissa. Okei. Ja sitten mä oon muuttanut sieltä sitten Kaivariin, joskus 20-vuotiaana. Sitten mä oon niin kuin Etelä-Helsingissä Kaivopuiston alueella Ullanlinnassa. Niin
siellä mä oon sitten asunut melkein koko ikäni. Sitten jossain vaiheessa muutin Munkkiniemeen vähäksi aikaa ja nyt mä asun sitten taas siellä Etelä-Helsingissä. Mutta niin kuin aika pitkään kumminkin Helsingissä oot asunut sen jälkeen, kun 8-vuotiaana muutit. Koko niin kuin ikäni silleen. Millainen sä olit sitten ihan lapsena tai silleen varhaisteininä? Minkälainen sun luonne oli silloin ja koet sä, että sä oot muuttunut siitä niin kuin tähän päivään paljon? En. Mä oon ollut aika sellainen villi ja meneväinen. Heppatyttö, eläintyttö ja sitten mä tykkään aina autoista. Mä leikin pikkuautoilla. Mulla on hieno auto nyt, eikä mulla on aina hieno auto. Että se on niin kuin, mä tykkään niin kuin, ne autot lähellä mun, niin kuin se, ne on sellainen niin kuin, ehkä vähän mun juttu. Mä, niin kuin, että ehkä musta asuu pieni mies. Okei, millainen auto sulla on? Hevosista ja hevosvoimista. Niin Millainen auto se sun auto on? Nyt mä tulin tähän Porsche Taycanilla ja se on vielä turbolla, että se kiihtyykö se 2.7, niin se on niin kuin Okei, aika kovaa. Aikamoinen. Joo, mä en tiedä autoista mitään ja musta tuntuu, että Emppukaan ehkä hirveästi. Joo, mä vaan tiedän, että sulla on hieno auto kyllä, se ainakin näyttää hienolta. Joo, mä olen autonaisia kyllä, joo. Ja, ja sillä jo, mä oon jo pieni tyttö leikkinyt niillä pikkuautoilla ja sitten mä aloin kilpailemaan hevosilta, kun poneilla 8-vuotiaana. Mm. On ollut SM-tason kilparatsastaja. Sitten niinku, lopetin niinku ratsastuksen, kun mun lapsi syntyi, niin sitten mä lopetin silloin. Joo. Ratsastus on ihana harrastus. Mä oon itse myös harrastanut pienen ratsastusta ja siis se on jotenkin niinku, se pitää yllättävän hyvässä kunnossa ilman, että sitä edes ymmärtää. Niin, mutta se on kumminkin, nyt sanotaan, kun elämä on hevoset on huoleton, ne kaikki eläinlääkärilaskut ja kaikki, oh my god, niin kuin silleen, että se on kumminkin nyt, että mä oon ihan tyytyväinen tälle, että. Joo. Millaisesta urasta sä sit haaveilit nuorempana? Että sähän oot myös tehnyt pitkän matkan yrittäjänä, niin mitä sä haaveilit tavallaan pienenä, että mikä susta tulisi? Silloin niin kun mä lähdin, niin kun mä olin lukiossa, niin mä ajattelin, että mä käyn lukion ja pääsen lukiossa, mä en kauppakorkeeseen. Mutta mun älli ei riittänyt onneksi kauppakorkeeseen, koska sitten taas mä en olisi yrittäjä, koska sieltä saisi sen tietotaidon, että älä rupea yrittäjäksi Suomessa. Sitten musta tuli niin vaateliikkeen pitäjä sitten 18-vuotiaana. Onko se juurikin tämä Ferrer? Joo. Että se on ollut 32 vuotta mulla. Ja onko se ollut muuten aina siinä samalla lokaatiolla Ullanlinnassa? Joo, se on ollut siinä Ullanlinnassa se 32 vuotta. Sitten me ollaan oltu Itiksessä, Isosomenassa, me oltiin vähän aikaa Redissä, pari vuotta vähän pop-up-kauppana. Miten sä päädyit perustamaan tämän Ferrer-liikkeen? Mistä tämä ajatus lähti siihen silloin? Mä oon tykännyt aina vaatteista, mä oon tosi kiinnostunut ja mä olin töissä siinä. Kun mä olin lukiossa, niin nyt siinä vasta pääsisi liikkeessä. Siitä se lähti. Okei. Okay. Ja mä itse asiassa ajattelikin vielä tälleen, että mä haluan päästä kauppakorkeeseen ja sen jälkeen mä perustan sen vaateliikkeen. Mutta en mä sitten siihen tarttanut sitten sitä. Totta kai olisi se hyvä, että olisi, että kaikille nuorille kannattaa opiskella mahdollisimman paljon. Kyllä. Mutta välillä, vaikka ei lähtisi sitä liiketaloutta opiskelemaan pidemmälle, niin silti. Silti saattaa olla ihan menestyvä yrittäjä, että eihän se aina sitä katso. Kyllä. Et mun mielestä just se, että on rohkea ja tavallaan uskallias, niin sehän vie tosi pitkälle ja selvästikin on vienyt, sillä sulla on niin kuin tämä Ferrer-liike ollut hirveän pitkään ja kaikki tietää sen. Niin tai silleen, että tykkää tehdä sitä, että kun löytää se oma jutun, että niin kuin tykkää tehdä sitä, mutta totta kai olisi se ihan mieletöntä, jos mulla olisi vielä tähän vielä osaamistakin opiskelun, mitä mä olisin opiskelun saanut, niin sehän niin kuin helpottaisi mua monessa asiassa. Kyllä se silleen omalla tavalla, aina se pieni opiskelukin kumminkin ehkä kannattaa. Kyllä, joo, toi on hyvä painottaa. Ehdottomasti. Mutta tosiaan, mistä sä sitten ehkä julkiseksi tai kuuluisuuteen tulit, on se, että sä olit Playboy-lehdessä silloin, mitä me tarkisteltiin, niin 2004 vuonna. Joo. Ja oliko se niin kuin ihan suunniteltu juttu sun uralla vai tuliko se tilaisuus jotenkin yllättäen jostain ihan puskista vai oliko se ollut pitkään sun unelma? Se oli ollut vähän mun unelmakin sille. Mä en nähnyt Playboy-lingerie-lehtiä ja sit mä olin Pariisissa työmatkalla tekemään sisäostoja. Niin sit siellä pyydettiin muuhankin toiseen jenkkilehteen. Mä vaan heitin huumorilla, että ei, että mä soin Playboyin, johonkin mä haluaisin mennä. Mm-hmm. Ja se on joku perfect ten, mihin mua pyydettiin alkujaan. Ja sit seuraavaan Pariisin matkalla, en mä tai mikä tää, niin kuule mä en saa sanoa ääneen, mitä mä aika hannuhan niihin asioissa. Mä tapahtuu vähän niin ne asiat, mitä mä sanon ääneen ja mä toivoisin. Manifestointi. Niin sitten mä yhtäkkiä Playboylehen koekuvauksissa Pariisissa ja siinä oli siellä 300 tyttöä ja mä tulin valituksi. Oi, upeata. Ihanaa. Sitten me otettiin kuvat siellä Pariisissa.
Pariisissa, mä olin siellä Eiffeltornin alla alasti. Mm-hmm. se on laitettu, että Pariisissa joutui putkaisia kiinni. Okei. Okay. Mutta siellä meillä oli bodyguardit siinä ja näin, mutta niitä kuvia ei ikinä sitten tullut. Silloin kuvattiin Filkalle, että ei ole mitään tällaisia. Sitten kehitettiin se kuva ja jännitettiin, millainen sitten niin tulee. Että silloinhan on paljon niin kuin valomiehiä ja näin. Joo. Niin kuin se tilanne oli aika haastava, ne kuvat ei onnistunut, mutta sitten niin kuin ne sanoi, että mä oon tervetullut sinne jenkkeihin vaan koska vaan. Ja sitten meni 4 vuotta, niin sitten mä täytin 30, niin sitten mä soitin sinne. Sitten ne vaan, hei, Eiffel Tower kyllä soittaa. Ja ne olivat, hei, tervetuloa tänne. Ja sitten se lähti, sit mä olin 6. lehdessä. Okei, upea. Siis Playboyhan on legendaarinen lehti on. Ja brändi. Kaikki tietää sen kaikki brändin. Kaikki tietää, jep. Ja se on ollut tavallaan saa it-tyttöjen paikka tosi pitkään. Musta tuntuu, että ihmiset, ketä mäkin olen seurannut 20-vuotiaana, ketkä on ollut 20-vuotiaana jenkeissä, itsesi vaikuttajatyttöjä, niin Kylie ne on tietoa. Kylie Jenner ja joo, kaikkihan on ollut. Kaikki ja... Playboyissa. Mutta... Niin, sitten se on vielä se, että sinne jenkki-playboyhin on vaikea päästä, eurooppalaisen. Sitten kun mä olin siis jossain mallikilpailussa, että sitten mihin mä pääsin koko jatkoon ja jatkoon, olisi loppupelissä 3. tai 5. Ja sitä varten mä olin monessa lehdessä, kun aina se malli pääsi jatkoon. Ja sitten mä olin jossain, että 100 parasta Playboy-mallia, jenkeissä tämmöinen, niin mä olin siellä. Se tuntui hassua, että mä olen Victoria Silvesterin ja Pamela Anderssonin kanssa siellä lehdessä samaan aikaan. Että kun, ja niin se tuntui niin hassulta sille, että hei, että mä oon siellä. Mä oon niinku niitä joskus fanittanut ja sitten mä oon päässyt siihen samaan lehteen. Niin se, että se oli mulle niinku semmoinen niinku, vähän niin kuin joulu päästä silleen, niin kuin, että hei, en mä pääse jenkkien Playboyhin. Kyllä. Joo, mäkin olen ymmärtänyt, että on niin kuin just Playboy Portugalia ja tämmöiset, mihin sitten on ehkä niin kuin pienempi hakijakunta tai jotenkin ehkä vähän helpompi päästä. Ja mä en tiedä, miten nämä niin kuin tänä päivänä toimii, mutta joo, jos sä oot samaan aikaan ollut kuin Pamela Anderssonit ja muut, niin tämähän on siis todella, todella varmasti iso juttu ollut sulle. Miten sä koet, että se muuten sitten vaikutti sun elämään ja uraan yleisesti, just se niin kuin Playboy. Koetko sä, että se avasi sitten muita ovia paljon? Joo, siis kato, kun toi silloin ei ollut tosi TV-tä, eikä ollut some eikä tällaista, niin ei meitä julkiksi ollut. Oli joku Janina Frostel ja niin kuin Linda Lampenius. Meitä ei ollut kuin muutama niin kuin vähän sellainen kuin tämän tyyppinen julkis. Niin sehän oli, sitten mä olin se Playboy Susanna ja toi, joo, että oli monet Iltalehen kannet ja niin kuin juhannusnumerot ynnä muut, että olin paljon esillä. Ja se, että kun ei ollut tosi TV-tä. Nykyään on julkkiksia paljon, silloin ei ollut. Et silloin oli vaan joku näyttelijät ja sitten muutama me, jotka oltiin oltu jossain Playboyissa tai tälleen. Joo. Millaisia vaikutuksia tämä toi sun elämään? Tuliko haasteita? Miten se niinku... Mitä muuta se toi niinku mukanaan? Se oli niinku niin iso juttu, kun mä muistan mun ensimmäinen lööppi, kun menin pääsin Playboyhin. Mä en itsekään tiennyt, että se lehti tulee, mutta Ilta-Sanomien toimittaja, joku Rita Tainolassa soittaa jenkkien niinku sinne Chicagoon niinku päätoimittajalle. Ja hän sitten ilmoitti, että mä tulen olemaan lehdessä. Ja mä menin aamulla, miksi mä johonkin kynsihuoltoon. Itku pääsi, koska mä näin, että mulla on isot lööpit, että mä tuun olemaan Playboyissa. Enkä mitenkään tiennyt siitä. Ja mä olin silleen, että ja sitten mulla tuli toimittajien liikkeeseen ja näin. Niin se oli semmoinen, niin se oli vähän sen shokki. Joo. Ja silloin mä muistan, yksi toimittaja sanoi mua, että tajus, että sun elämä tuli muuttua tästä päivästä lähtien. Koska silloin ei ollut julkkiksi. Niin mut heti nostettiin sille, mä olin joka lööpissä ja sitten tuli kauhean semmoinen, se oli aika iso semmoinen. Joo. Mä olin silti kumminkin jo 30 ja mulla oli paljon ystäviä, jotka oli ollut julkisuudessa tai niitä missä ja näin. Joo. Niin mä olin kumminkin saanut niiltä vähän, että mä en ollut ihan 20-vuotiaana. Joo. Että sä olit jo vähän osannut valmistautua siihen joo, ja näin. Mutta olisi silti shokki silloin. Joo. Koetko sä, että se toi mitään niin kuin negatiivista siihen aikaan? Että musta tuntuu, että siihen aikaan, kun sä olit just 2004 siellä, niin sillä oli todella iso just mediahuomio. Ja silloin ehkä semmoinen, ei just ollut semmoisia Instagrameja ja muita paikkoja, minne ihmiset voi laittaa lomalta vaikka bikinikuvia tai alusvaatekuvia tai mitä tahansa. Että tänä päivänähän naisen niin kuin vaikka bikinikuvat ja puolialaston kroppa on paljon enemmän normalisoitu tai siihen suuntaan mennään kuin silloin se mahdollisesti oli. Niin koitko sä, että se, koska se oli niin uusi juttu ja varsinkin, että Suomesta ollaan Playboyissa, mikä on kumminkin alaston tai vähäpukeinen lehti, niin koitko sä, että se toi minkäännäköistä niin kuin negatiivista huomioon sitten? Kyllä joo, siis varmaan toi joo ja muutenkin se, kun oli julkisuudessa. Ainahan, jos ollaan julkisuudessa, niin se tuo niin kuin negatiivista. Siellä on aina sitten ne vihoäijät ja ne, jotka sitten purkaa sitä pahaa oloisa niihin julkiksiin. Ainahan niitä on silleen. Ja niitä on niin kuin, musta tuntuu varmaan, voi olla, että ehkä se tänä päivänä voi olla pahempaa, koska somessa pääsee kaikki niin kuin silleen. Totta. Joo, että niin. Ennen se ei ollut niin paha, koska ei oikein ollut mihin, missä lähtee niin kuin ruotimaan sitten silleen. Niin ei sulle ihan postia kotiin laittanut postiluukusta. Niin, kyllä mä taitin sähköpostia tulla, mutta et se oli niin kuin vähempikin, mutta se, että siitä oli selleen ehkä vähän, että
Mulla oli joku vaikka erotiikkamessut Juansin jäähallilla, niin sitten sinne tuli paljon, että mulla oli 5 turvamiestä, me myytiin lehtiä. Että se oli hirmu semmoinen, että eihän nykyään sellaista ole. Että se oli niin kuin, että ne tuli tosi lähelle tai ne ihmiset silleen ja silleen vähän fanittikin tai mä menin ympäri Suomea ja kävin niin kuin mennyt johonkin Kauhajoelle tai jonnekin. Mm. Ja sitten siellä on yhtäkkiä 700 kundia jonottaa nimmaria. Mm. Ja jotain. Niin se tuntuu niin hassu, kun eihän nykyään aletaan nimmaria, jos aletaan selfieä. Niin, toi on totta. Joo. Miten sä koet niin kuin Playboyn brändinä, kun jos mietitään, että kaikkien Me Toon jälkeen ja näin, niin Playboyhan on alkanut yrittänyt olla enemmän niin kuin inklusiivinen ja tavallaan ottaa huomioon niin kuin naisten voimaannuttamista ja tällaista. Ja se on siirtynyt digitaaliselle alustalle tietenkin somen avulla. Miten sä koet Playboyn brändinä nykypäivänä? Onko sulla niin kuin jotain ajatuksia siitä? Se, mun mielestä se on iso brändi. Se on vähän niin kuin Coca-Cola. Niin kyllä. Joo, se on yksi maailman isompia brändejä. Joo. Ja mä oon hyvin, kun mä oon hyvin sellainen seksuaalinen ja tämmöinen niin kuin tykkään niin kuin silleen naisellisuudesta ja tälleen. Niin mä tykkään Playboys niin kuin brändinä. Joo. Silleen se niin kuin mun mielestä kuvastaa mua ja mun ajatus maailmaa. Joo. Ja ne on kyllä tehnyt paljon niin kuin just tällaisia kehitysaskelia siinä, että ne pysyy mukana tavallaan ajan hermolla se brändi ja varsinkin Hugh Hefnerin kuoleman jälkeen, niin musta tuntuu, että ne on tehnyt niin kuin yrittää pitää huolta siitä. Ja me käytiin Empun kaipa katsoa niiden Instagramia ennen tätä jakson nautusta. Ja siis yllättävän niin kuin mun mielestä niin kuin peittäviä ja klassikuvia. Että mä mietin, niin ainakin Instagramissa. Joo, että niin vaikuttaa, että mun mielestä laittaa ehkä niin kuin paljastavimpiakin kuvia kuin mitä siellä Playboyssa näkevät. Nehän on aika sellaisia taiteellisia kuvia jopa niin kuin naisista. Mutta kyllä se silti, että sit mikä nyt on niin kuin muuttunut, mistä mä niin kuin tykkään, niin ennen mun Playboy-kuvat, kun googlas mun nimen, niin mä olin siellä niin kuin, mitä mä sanoin, vähän rovasti ihan kirkkojen paljon. Niin, ja sille, että, niin kuin, että musta niin kuin näkyi kaiken. Niin kuin, ja sille, että kuka vaan googlatti mun nimen, niin näki kaikki mun Playboy-kuvat netissä. Niin nyt on tullut, se on ollut jo monta vuotta, että ei saa näkyä mitään. Niin se on ihan sensuroitu, että niitä kuvia ei saa kuka vaan tuolla julkaista. Niin sekin on myös hyvä, nyt kun mä tein OnlyFansia, niin se on maksullisen alustan alla. Että jos haluaa nähdä musta vaikka tissit, niin pitää maksaa se. Joo, se ei ilmaiseksi käy. Niin, mutta ennen ainakin ilmaiseksi, koska jengi pystyy laittamaan tuonne ja lataa tuonne nettiin. Hei, kysymys tosta. Saitko sä rahaa Playboysta, kun sä olit siinä? Mä olin jenki Playboys, sieltä tulee paljon. Mutta sit mä en voi sanoa, se on niinku siinä on vaitiolo. Et sit täytyy muistaa se, että Portugali Playboy on niin eri kuin jenki Playboy. Et jopa vaikka, kun miettii vaikka Allerjulkaisuja vaikka 7 päivää, niin ne vois vaikka ostaa Playboyn. Vähän niin kuin Portugalikin tai joku Tallin, onko se jossain Eestissäkin jo Playboy. Niin niitähän pystyy ostamaan niinku silleen, että et jos mäkin olisin tosi varakas, niin mä voisin vaikka ostaa Suomen Playboy-lehden ja alkaa pitää sitä. Mutta sitten jenki Playboy, se on taas ihan sit erityyppinen, että se on konsepti. Niin, siinä on jotenkin tarkempi se joku patentti tai joku tämmöinen, että se on ketä niinku, sinne tulee. Joo, että et ne maksaa kyllä hyvin siellä. Tuli mieleen siitä, kun Pamela Andersonilla oli se dokumenttisarja, jossa hän koolauttaisi sen, että hän oli tehnyt lähes ilmaiseksi työtä Playboylle. Niin mä mietin sitä just, että hetkinen, että oliko tämä tavallaan se toimintatapa vai onko tämä yksi tarina, mikä on tuotu esiin sitten. Mutta miten paljon Pamela on tehnyt rahaa sitten sillä Playboy-imakolla. Niin, että se kannattaa silleen niin miettiä, että mä oon ainakin Playboylla tosi kiitollinen. Että ilman Playboyta, niin mä en olisi tässäkään nyt välttämättä. Niin. Ja enkä olisi tehnyt niitä, enkä olisi ollut farmilla, enkä niin kuin saanut näitä kokemuksia, että kiitos Playboyn. Eli sulle jäi pelkästään niin kuin positiivisia fiiliksiä siitä Playboy-kokemuksesta. Joo, enhän mä muuten niin kuin olisi julkisuuden henkilö ilman niin kuin Playboy-lehteä. Tai en tiedä, voisin olla tietty eri kanavien kautta, mutta kyllä mä ainakin kiitän Playboyta, että ne niin kuin se teki musta julki, että musta tuli niin julkis. Joo. Ja sitten kumminkin mä oon saanut kokea niin kuin Playboyn ja julkisuuden kautta paljon niin kuin ihania asioita ja päässyt kaikkiin uutenlaisiin seikkailuihin, tutustunut uusiin ihmisiin. Mikä sai sut sitten lähteä Tosi TV-sarjaan, sun ensimmäiseen Tosi TV-sarjaan? Mikä oli sellainen niin kuin eka ajatus? No eka, niin kuin ensimmäinen, kun mä oon tehnyt telkkaria aika pitkään, että on ollut kaikkia viihdeohjelmia ja siitä tuli Tosi TV, oli sitten se Viihdekotähtöiset, niin mä lähdin vähän silleen vaan, että kun se oli niin kuin ensimmäinen, niin jotenkin vaan, en mä tiedä, mä halusin vaan lähteä niin kuin seikkailemaan. Mä oon aina seikkailuhenkenä. Ja se oli sitten sellainen antoisa siinä mielessä, että sai uusia kokemuksia Että se, niin kuin, että se oli mun mielestä tähtöistä taisi olla eka, mutta sitten ennenkin oli tullut vaikka mitä TV-ohjelmia. Niinpä. Niin, mutta semmoinen Tosi TV. Tosi TV, niin se oli se Viihdekotähtöiset. Se oli niin kuin, ja sieltä tuli paljon, mä muistan, että Sara Sieppi ystävystyi sieltä, että sieltä mä sain paljon uusia ystäviä. Ja, koet sä, että sitten niin kuin Tosi TV:ssä sun persoona pääsee niin kuin paremmin ihmisille jotenkin tutuksi tai tulee esiin paremmin? Että tykkäätkö sen takia niihin lähteä vai
onko siinä joku muu, tykkääkö enemmän vaan siitä seikkailusta? Mä luulen, että mä tykkään siitä seikkailusta niin kuin enemmän. Mun mielestä on ihan kiva sillä, kun mä oon jotenkin silleen aina vähän niin kuin, vähän tälläytyneenä silleen, muuten annan julkista kuvaa itsestäni. Sitten kun mä oon tekemään tosi TV:tä, niin siellä ollaan niin kuin jossain selviytyisi ilman meikkiä ja vähän niin kuin silleen tai farmilla, että ei olla niin laittauduttu. Että mä itse kun mietin tälle, että menisinkö selviytyi farmille, vaikka niin kuin tanssitähtiäkaan, niin ehdottomasti mieluummin seikkailuohjelmiin. Okay. Koska mä oon muutenkin niin koko ajan laittautuneena, niin mä en tarvitse enää mun elämää sitä, että mä oon tanssimassa hepeneissä. Niin. Vaan mieluummin mä lähden silleen niin kuin lähtisi vaikka ajaa ralli jonnekin niin kuin, ja joku kisa tämmöinen, kuin se, että mä lähden tanssiin niin kuin, jossain glitterimekossa. Niinpä. No miten sä koet sitten on Tosi TV, että koet sä, että ne Tosi TV-sarjat, missä sä oot ollut mukana, niin onko ne saanut tavallaan tuotua sun luonteen ja persoonan oikein esille? Mistä Tosi TV:ssä mä oon ollut, niin joo, on tuonut, ne on saanut tuotua kyllä mun personal tosi hyvin. Mun mielestä joo. Joskushan siinä saattaa käydä silleen, että ne leikataan vähän silleen, että joku saattaa vaikuttaa niin sanotusti kusipäältä joku yhden kohtauksen takia, mikä on leikattu jotenkin eri tavalla, niin sulle ei ole sitten käynyt sellaista vai? Ei musta, niin kun mä oon muutenkin varmaan vähän semmoinen hassu höpsötteli, niin ei musta varmaan saa sellaista. Niin, sekin voi vaikuttaa. Niin, että sitä vaan, niin kuin, että vähän jännittinkin vähän, kun tuli toi farmi, katsoin just se kakkosjakso ruudusta ja siellä mä vähän juonein, mutta sitten kumminkin mä naureskelin siellä niin kuin niille mun juonimisille. Mm. Että ei sitten kumminkaan saanut semmoista, niin kuin, että kumminkin mä olin sille ihan kiltisti juoninut siellä. Okay. Niin, ei liian ikävää kuvaa saa kuitenkaan. Ei. Miten sitten, kun sä oot julkisuudessa kuitenkin ja kun oot telkkarissa, niin varmasti kohtaat jonkun verran ennakkoluuloja ja kritiikkiä, vai kohtaatko? Totta kai mä kohtaan niinku kritiikkiä ja mulla on niinku se ollut ihan alkujaa, että mä en ikinäkään lukea näitä keskustelupalstoja, kun on, no muinoin oli ne Vauvat ja Suomi 24. Eli siellä on ne ihmiset, jotka niinku purkaa sitä pahaa oloonsa. Ja mä monesti mietin, miksi ne purkaa oikeasti pahoja ihmisiä. Maailma on tämän pahoja ihmisiä, niin purkaisi niihin se pahan olon. Että enhän mä tee kellekään mitään pahaa. Että se, että niinku, ja nytkin kun mä teen OnlyFansiin, niin enhän mä tee pahaa, että mä seksiä hyvä asia. Mä itse ajattelen näin. Niinku. Että se, että laittaisi sen pahan olla niinku pahoja ihmisiä. Mutta myös sitten sekin, että ne jotka sitten vähän puhuu pahaakin tuolla ja keskustelupalstoilla, ne ei tajua sitä, että se kun ne tekee saa sen keskustelun siellä aikaiseksi, niin mä saan OnlyFansia vaan lisätilaajia. Niinpä. Eli siinä on vähän niinku sitten sekin, että se pitää niinku kumminkin sen, ja sitten mä yritän, että mä en provosoidu noista, että se pitää vaan yrittää itse olla, että ei saa provosoituu, yrittää vaan ajatella, että hei, että jos mä aiheutan vähän semmoista keskustelun aihetta, niin ehkä mä oon myöskin kiinnostava. Niinpä. Ja näin. Ja myöskin ehkä mun sitten OnlyFanskin hyötyy siitä. Kyllä. Eli ne ei pääse sun ihon alle tavallaan ne kritiikit sitten. Ei. Mä oon nykin käynyt lukea niitä. Että se tää on niinku julkisuuden julma puoli, että jos on semmoinen niinku vähän epävarma tai vähän niinku heikko itsetunto tai tämmöinen, niin mä en suosittele julkisuutta. Ja siitä pitää olla, mä oon kumminkin sitten silleen aika kova luonteita. Mä en ole kova luonteita, mutta semmoinen, miten mä sanoisin, mä käännän asiat, mä näen positiivisia asioita. Mä näen joka asiasta vähän positiivista. Että mä en lähde itse silleen, että voi ei, nyt mua haukutaan, mä oon tämän näköinen, näin ryppönen ja mä oon nyt tällä ja tälleen. Niin en mä ajattele sellaisia, että minä olen mitä olen ja näin ja mä olen tyytyväinen ja näin ja mä yritän löytää ne positiiviset puolet. Ihanaa, kuulostaa, että sä oot kyllä onnistunut jo pitämään semmoisen positiivisen puolen myöskin tuossa, mitä kaikkea tulee julkisuuteen, varsinkin kun sä oot niin jo monta kymmentä vuotta ollut julkisuudessa ja me siis ihan niin kuin Wikipediasta katsottiin, että yleensähän ei saa kysyä naisen ikää, mutta me ollaan katsottu se, että sä oot niin kuin 51-vuotias. 52 tällä hetkellä. Okei, no Wikipedia pitäisi korjaa. Ja sitten siellä on muutenkin mun pituus 163. Mä oon 1,59. Okei, niin. Korjatkaa tämä asia. Joo, siellä on virheellistä tietoa. Mutta tosiaan parikymmentä vuotta oot jo reippaasti ollut julkisuudessa ja silti sä oot saanut niin kuin onnistuttua pitämään noin positiivisen fiiliksen itselläsi siitä, mikä on kyllä sit ihailtavaa. Mikä nyt viimeisimpänä on ollut paljon lööpeissä sinusta, on tietenkin se, että sä oot muutamia vuosia sitten ymmärtääkseni tässä korona-aikaan repässyt ja laittanut OnlyFans-tilin tulille ja sillä oot niin kun tienannut ihan mittavat summat. Onko se nyt ollut 5 kuukautta? Okei, on vasta sen aikaa. Joo. Se oli heti 2 päivää, niin siellä heti 10 000 oli tilillä. Wow. Herranjestas. On siellä nyt jo
pian tulee miljoona täyteen. Onko se nyt 850? Onneksi olkoon. Joo. Onneksi upea. Olkoon, joo. Että toi on ihailtava. Olisitko sä arvannut? En todellakaan. Eikä se nyt, jos on paljon sanonut, että OnlyFans-tilillä on pian miljoona. Ei se tarkoita, että se raha mulla on. Niin, ei, vaan OnlyFans ottaa ja sitten mä maksan veroja ihan hirveästi. Joo, joo. Mm. Niin mutta kumminkin se, että siellä pyörii raha, niin kuin, siellä on jo pyörinyt yli miljoonan rahaa, koska sitten taas jengi, joka ostaa videota, ne joutuu maksaa vielä siihen se 24% alvi, nyt se on 25%. Okei. Okay. Että siellähän on jo yli miljoona mennyt niin kuin rikki, mutta se mitä mä nyt näen, niin siellä on se 850 000. Okay. Se onhan se iso summa sinänsä, kun ajattelee, että mä oon 52-vuotias nainen. Eli se kertoo jotain siitä, että ehkä se kumminkin se mun OnlyFans on aika hyvä sitten. Varmasti. Kyllä. Varmasti. Joo, että se ei ole sitten, että kun mä ajattelin, että mä pidän sitä vaan kuukauden kaksi, että se tuottaa joku tonni, 2 000, sitten kun se tekikin se. Oliko se mun toinen kuukausi, mä tein $75,000. Sitten mä ajattelin, että ei, tämä vaan parin kuukauden tänne haippii. Sitten kaikki hävii sieltä. Joo. Niin ei, jengi tule takaisin. Ne on tullut moni jo tullut niin kuin silleen monta kertaa takaisin mulle. Että siellä se, saanko mä niin kuin 100-500 tilaajaa per päivä. Oho. Myös lähteekin niitä. Niinpä. Mutta moni tulee ihan takaisin. Okei, niin, sitten mä vaan, että ehkä se kertoo. Sitä varten mä oon ajatellutkin, kun moni vaan, että kun Suomessa ei puhuta tuloista, niin sen mä niinku huomaan, että ulkomailla, varsinkin Jenkeissä, varsinkin julkiksi kertoo, mitä ne tienaa OnlyFansista. Se on myös mulla markkinointikikka. Mä kerron, että mä tienaan siellä paljon. Se kertoo siitä silloin ehkä, että se mun OnlyFans on aika hyvä. Joo. Nimenomaan. Niin. Okei, sä sanot, että se on hyvä, niin saaks kysyä, että millaista sisältöä siellä on? OnlyFansiahan periaatteessa, sinne ei ole aina pakko olla seksuaalista sisältöä, että periaatteessa sinähän voisi alkaa tekemään vaikka makaronilaatikkoreseptejä, jos haluaa. Että sehän sinä voi tehdä niin, mutta mitä mä oon ymmärtänyt, että sulla on kumminkin jotenkin niin kuin seksipainotteessa sisältöä, niin millaista se sisältö siellä OnlyFansissa on? Apua, miten mä nyt voisin sen sanoa, että tämä niin kuin kumminkin pysyy silleen, että tätä voi kaikenikäiset kuunnella. No se on tuhmakin tuhmempaa, että se on niin kuin joo. Että en mä, sanotaanko täällä, että mä vähän raottelen siellä seksuaalista elämää silleen, niin siellä on maksullisia videoita ja ne videot on kumminkin aika kalliit sitten. Joo. Okay. Mutta ne on ehkä sitten ihan hyviä, kun ne menee hyvin kaupaksi siellä. Ja ne on, eli siis ne on ihan niin kuin kunnon niin sanotusti videoita. Ei nyt videoita, saa sanakin saa semmoista. Tuhmia videoita. Ei saa käyttää sanaa. Video. Nyt se on poikki. Okay. Tuhmia videoita. Tuhmia videoita. No ihan kunnon tuhmia videoita siis. Joo. Ja niitä sitten ostetaan sillä tippi. Tai siinä tipataan ja ostetaan niitä jollain erikoissummalla eikä vaan sillä kuukaustilauksella. Mulla on niinku kuukaustilaus siellä ja sitten on erikseen on myynnissä ne videot. Ja mulla yksi video voi myydä vaikka 30,000 €, mutta se yksi video on myynnissä siellä koko aika. Eli mulla on noisia videolinkkejä, mitä tulee koko aika sinne DM-puolelle. Joo. Elikkä siellä ei oikein pysty oikein niin kuin silleen, niin kuin, että mä en oikein sättää siellä, koska ne tilaa ei ole niin paljon, mulla ei ole aikaa. Ja mä en käytä bottia, enkä käytä sättiapua. Voisin käyttää bottia sättiapua. Mä tekisin vielä isompaa rahaa, mutta mä koen sen jotenkin, että mä sitten vähän huijaan itse oraajia, koska mun kanava on tosi aito, että jos mä kerron, että siellä on ne mun tiimipojat on, vaikka siellä on nyt lätkäpoi, niin hän on just sen ikäinen, mitä hän on, ja hän on lätkäpoi. Ja jos siellä on vaikka kympoi, niin hän on kympoi, ja se on just sen ikäinen, mikä se on. Niin kuin, että, ja nämä niin kuin mun kundit on ihan niin kuin mun normaalielämästä, että OnlyFans ei ole mulla deittikanava, mä en tapaa ketään. Että siellä on ihan turha yrittää niin kuin jengi sille lämpäillä mua, että ne haluaisi nähdä. Ja varsinkin, jos alkoi tarjoa rahaa mulle, niin sitten mä dileittaan saman tien. Okay, että mä oon niin kuin silleen, mä loukkaan on siitä. Niin, että et voi nauttia mun videoista ja niitä linkeistä. Mutta siellä on avata niitä linkkejä ja maksaa, mitä ne maksaa. Ja mutta että se ei ole deittikanava. Mutta on hyvä, että sä otit ton asian esille, koska tavallaan se on sun työpaikka. Joo. Ja tavallaan mä ymmärrän sen, että jotkut ihmiset saattaa sekoittaa tuollaisissa kanavissa, en tiedä näiden ihmisten taustoja tai mitään, mutta tavallaan se fantasia voi ehkä joskus mennä joillakin ihmisillä liian pitkälle. Joo. Ja tällöin varmaan myös turvallisuus on iso kysymys. Joo. Ja niin kuin se, että siellä on varmaan tyttöjä, jotka sitten tapaa faneja maksusta tai tälleen, mä en tiedä. Mutta mä en ole sellainen, että niin kun just sitä sanoikin, että se on niin aitoa, että jos mä sättäisin siellä pussi tai tuhmin jonkun tuntemattomankaan, niin mä näyttelisin. Mä en tee sitä, koska se on niin kun aitoa. Mä en näyttele siellä ja mä en valehtele siellä. Jos mä teen niin kun videoita, niin ne on aitoja ne videot. Ja silleen, ja sitten sekin, että kun moni vaikka, hei, miten sun video, se on mun kysytyn kysymys, miten mun videolle pääsee. Mä vastaan näin, sinne ei pääse mitenkään. Joo. Että siinä on turha niin kun
faneja laittaa viestiä, mitä sinne pääsee, kun ei sinne pääse. Okei. Okei, jotkut ihan oikeasti niin kuin ajattelee, että ne voi tehdä joku koe-esiintymistä ja päästä sinne. En mä ole semmoinen nainen, että mun, niin kuin, se on enemmän sillä, että se on vaan kurkistus mun seksuaalisen elämään, mutta se pitää vähän maksaa. Ja se on aitoa. Mä en näyttele, että jos nyt on joku tuossa setä vaan kadulta, että hei mä haluan tulla sun video, niin sehän olisi näyttelyä. Nimenomaan. Niin, että sitten se olisi niin kuin, se ei olisi aitoa. Joo. Mistä sä sitten bongaat nämä henkilöt, jotka on sulla mukana niissä sisällöissä, mitä sä teet OnlyFans-kanavalle? Mistä ne on tullut sulle tutuksi? Vähän kuvailet, että siellä on gymboy, siellä on lätkäboy ja näitä. No ihan mun normaali elämä. Se on vähän silleen, niin kuin, että jos niin kuin nyt vaikka toista sinkkuja ja deittailette tuolla, niin sitten voisi tulla jonkun kanssa, että hei tehdään, no ehkä me voitaisiin vähän rauttaa meidän faneille muutama video. Joo. Se on vähän niin kuin tuolla niin kuin systeemillä mä oon tehnyt sen jo. Okei. Okay. Okay. Eli se on hyvin tosi orgaanisesti. Eli hyvin aitoa. Joo, okei. Okay. Onko sulla ollut ne samat tyypit vuosia jo siellä näyttelemässä, tai siis ei näyttelemässä, vaan vierailemassa? Ei, tai siis niinku silleen, että ne on niinku, kun mä oon vasta sitä olimpäsiä vähän yli vuoden, niin mullahan niinku, mä tein niitä tuhmeampaa videoita, mä en ole tehnyt vielä niin pitkään, niin me ollaan sitten silleen niinku tehty muutamia aina jonkunkaan silleen, että okay. Joo. Mutta ei se ole silleen niinku... Mutta kyllä mä niinku olen jo tuntenut nämä kundit ennen OnlyFansia. Entuudestaan. Joo. No mikä sai sut aloittaa tämän OnlyFansin 1 vuosi ja 5 kuukautta sitten? Mikä oli se motivaattori siihen? Oliko se raha? Oliko se, mikä tavalla ajoi sut siihen tälle uralle? No itse asiassa Marika Fingerus, joka on tehnyt jo pitkään OnlyFansia ja tekee hyvin vähän samantyyppistä kuin minä. Ja on kuitenkin sille kanssa aikuinen nainen, niin hän niinku sanoi mulle, että kun hän tekee isoa rahaa siellä, että hei, et suski, että sä voisit tehdä vielä isompaa rahaa. Sitten mä olin Marika, no enkä voisi tehdä niin kuin, että älä nyt. Ja sit mä vaan niinku, sit Ella Toivonen, kenen mä niinku tapasin selviytyissä, niin Ella avasi sitten tatuointikaupan takahuoneessa sen, kun siellä töissä, niin se mun OnlyFansin ja kirjoitti sinne ne tekstit, ne esittelytekstin ja mä olin, että ei mulla ole mitään kuviikaan. Niin Ella vaan, no niitä, laita muutama selviytyä, kun oksat bikini päällä. Niin muutama bikinikuva myy 10 000. Siis se lähti niinku siitä. Sitten mä niinku heti hiffasin sen, että mitä mä alan tekemään sitä, mitä mun fanit haluaa siellä. Että mulla vaan lähti se heti silleen. Niinku. Sitten jossain vaiheessa mä alettiin tekemään vähän tuhmeampaa videoa. Että oli armipoikaa, tehtiin sille ihan pieni videopätkä, se myi samat ja 30 000. Okei, aika kovia lukuja kyllä. Joo, tosi isoja lukuja, joo. Koetko sä, että sun julkisuusrooli sit siellä OnlyFansissa on tosi erilainen verrattuna sun muihin julkisuusrooleihin? Siis OnlyFans niinku, julkisuusrooli on aivan erilaista, mitä se on mulla. Niinku, et mä oon yleensä urheiluvaatteissa kiireellisenä meen ja on. Että monesti ehkä ne seurataan, että mä oon jotkut niin kuin pienissä hepeneissä siellä koko ajan kotona. En todellakaan. Niin. Et on se silleen. Niin kuin, ja muutenkin jo mun some on tosi niin kuin kaupallinen ja semmoinen, että se ei ole sitä, niin kuin mun normaalia. Niin kuin, että yleensä mä kuljen lenkkarit jalassa ja urheiluvaatteet päällä, kun mä haluan mennä nopeasti eri paikasta toiseen paikkaan. Joo. Millaisia ennakkoluuloita ja kritiikkejä sä kohtaat sitten OnlyFansin kohdalla, että voisin kuvitella ainakin, että jonkun verran ihmisillä taas on siitäkin ehkä netissä varsinkin sanottava, että ihmisten tykkää olla trolleja ja kiusata myös netissä kommenttiosioissa. Siis jo, mulla tuossa, mitä niin ottaa paljon kiusaa, niin mulla menee TikTokki koko aika. Et mulla on varmaan 50 tiliä avattu. Mutta se on pahin paikka. Joo, mä avaan sitä aina vaan uudestaan. Sitten me ihan kokeiltiin sille, mä otin vaikka ihan vaan mun autosta videon. Me kokeiltiin, että otetaan vaan semmoinen, sekin meni. Okei. Okay. Eli siellä on joku nyt tosi silleen kova. Niin ilmi antaa niitä vai? Joo. Että se, niinku, et se on ihan sama, että laittaisin sinne seksikkäämpää vai ihan joku perusjutunkin, niin tuntuu vaan, mulla menee kaikki. Ja sitten mun niinku liikkeen nettisivut hakkeroitiin ja liikkeen IG hakkeroitiin. Että se on niinku tosi semmoista niinku vähän ilkivaltaa mun mielestä. Joo, todella ikävää. Jo. Miltä toi sit susta tuntuu, kun ihmiset tekee noin? Niin, no ei sille, että se on nyt sitten tämä huono puoli sitten, että tämä on mun bisneksen. Joo. Kaikessa bisneksessähän on joku huono puoli yleensä. Niin, että sille ei vaan nyt niinku voi mitään. Että täytyy sitä varmaan avata liikkeen uusi niinku IG-sivu ja
verkkosivut ja näin. Niin kuin, mutta se on kuitenkin kauhean työlästä kumminkin sitten, kun totta mä oon kiireinen. Meillä alkaa pian aila miimessut ja mulla on ysmytö niin Fashion Housessa Oulukylässä. Ja aila miimessut on tosi työllistää mua paljon, se on niin paljon tekemistä. Ja sitten pitäisi vielä avata verkkokauppaa ja mä tulin just Pariisista sisäostomatkalta, oli muotiviikot. Niin se on munkin koko aika silleen, kun on muutenkin paljon niin kuin, ja sit totta kai mulla tulee paljon yhteydenottoa, että hei, me tehdään sun verkkosivut. Mutta ei se ole vaan silleen, että tehdään tälleen, koska mun täytyy olla mukana sinne. Sinne pitää koko ajan laittaa uusista vaatteista kuvia ja ottaa niitä tilauksia vastaan. Ja tehdään niin kuin, että se ei ole niin helppoa, kun mulla tulee koko aika niitä, että hei, jengi haluaisi tehdä meidän verkkosivu. Mutta se, siihen tarvitsee muakin paljon. Miten sä hallinnoit kaikki näitä sun eri projekteja ja yrityksiä? Sä oot varmasti todella kiireinen, bisnesnainen. No joo, no ei mulla kumminkin Ferraris on niin kuin työtekijät ja sit mä oon ite välillä siellä ja niin kuin kyllä mä niin kuin ne menee. Ja kun mä kumminkin teen OnlyFansia, siellä on ne videot tehty valmiiksi. Ja en mä tee, että siellä on niin paljon siellä OnlyFans-sivustolla materiaalia, että en mä tee enää niin kuin paljon sinne. Okay. Että se on niin vähän aina harvo, kun mä teen, koska siellä on niin siljonia videoita. Niin tota, että se ei nyt niin paljon vie aikaa. Et, ja niin kuin sitten mulla kumminkin mun perhe on arki ja näin, niin että kyllä se kaikki, niin kuin, mä tykkään, että mä niin kuin teen koko ajan, yritän käydä kuntosalilla. Tykkäät olla kiireinen. Joo. Ja mä mietin just, kun sanoit, että sä et koko ajan laita sinne uutta sisältöä, eli tavallaan sul pyörii siellä OnlyFansissa ne vanhat sisällöt, mitkä siellä on ollut, ja tavallaan joillekin just uusille tilaille, nehän on niinku uutta sisältöä, että se ei vaadi sitä, että koko ajan täytyy olla päivittämässä tai tekemässä. Ei, kun mulla on niin paljon siellä, ei todellakaan, että et sieltä saa niinku niitä, sinne tulee niinku joka päivä DM-puolella, tulee monta videolinkkiä. Toi oli mulle ihan uusi informaatio. Mä jotenkin ajattelin, että sulla olisi niinku vaikka kerran viikossa jotkut kuvaukset jatkuvasti. Ei. Et kesällä mä en tehnyt juuri ollenkaan mitään. Okay. Mä olin farmillakin, niin tota, silloin se piti olla se aika pitkä sometauko, ja myös OnlyFansissa, niin kyllä se tuotti melkein saman verran se OnlyFans, mitä mä olisin vaikka, jos mä olisin vaikka voittanut farmin. Että silleen, että se kumminkin, että kerroin tilaajille, että mä oon farmilla ja en voi nyt tulla kuukauteen ja tänne, tai mikä se nyt olikaan se tauko, kun oli, kaikki piti olla se sometauko. Niin se kumminkin tuotti sen niin kuin tosi, että kyllä mä sieltä sain ison summan silti, että ne seuraajat osti niitä videoita, ne tuli silleen niin kuin linkitettynä sinne joka päivä ne videot, niin kyllä sitten, että ne ymmärsi sen. Joo. Koet sä sitten, että OnlyFans on ollut sulle vähän niin kuin merkittävästi isoin taloudellinen voitto kaikista noista sun yrityksistä, mitä sä oot lähtenyt tekemään? Toki sä oot tehnyt sitä paljon vähemmän aikaa kuin esimerkiksi sitä Ferreria, minkä sä perustit 18-vuotiaana. Jossain vaiheessa mulla meni Ferrari tosi hyvin silloin, kun ei ollut vielä verkkokauppoja ja me oltiin Itäkeskuksessakin, niin meillä oli jono ulos asti, kun tuli idästä niitä bussilastettaa niitä turisteja. Nyt kun Zara avasi meitä vastapäätä, niin silloin me laski Ferrarin myynnit itiksessä, että silloin mä taisin jo, meillä oli tosi kova liikevaihto, mutta se on 7 työntekijää. Et voi olla, että rahallisesti mentiin silloin vähän samoissa kuin nytten. Mutta sitten on aikaa ja sitten tuli finanssikriisi, silloin mennäisi tuolla konkurssi, se oli 2011. Ja sitten tuli nyt korona, niin, mutta nyt sitten tämä vähän niin kuin korona, kun vähän tuli sinne olo, että mitä tapahtuu, että meneekö tässä nyt niin kuin firma alta ja nythän on inflaatio taas, kauppa ei käy. Siis voi sanoa, että aika monella vaatealalla on tiukkaa. Kyllä. Ja monella kuin muullakin bisneksellä. Ja muullakin alalla, kaikilla on tällä hetkellä. Kaikilla, niin toi OnlyFans on kyllä mun niinku ihan niinku onni. Joo, varmasti. Että silleen, että kiitos seuraajat, ihanaa, että ilman mun ihania seuraajia, niin tota, että et kunkin helpottaa mun elämä, että et kyllä mä niinku teen töitä koko aika ja moni ajattelee, että no sinä tätä enää tehdä mitään, kun sulla OnlyFans. Totta kai mä tykkään tehdä mun vaateliikettä. Ja, niin, se on sun intohimo. Niin. Ja se, että mä OnlyFansia voi tehdä ikuisuutta, mikä, että tehdään mut nyt sitä. Mutta toisaalta miksi et vois? No en mä tiedä, mä teen sen aikaa, kun se tuntuu kivalta. Okei. Okay. Joo. Ehkä haluaa jossain vaiheessa kokeilla jotain uutta uraa taas. Niin, sekin sä oot selvästikin olla ihminen, joka tykkää kokeilla eri aloja ja tykkää siitä seikkailuista, että sulla on uusia juttuja. Niin ehkä sitten jossain vaiheessa tulee taas joku uusi idea, mitä tehdä. Niin, et en mä tiedä. En mä olisi ajatellut 10 vuotta tai 30-vuotiaana, että mä teen 50-vuotiaana jotain tällaista. Ja tuohan se silleen niin kuin ihan niin kuin tuntuu ihan hassulta. Joo. Muuten OnlyFansiahan on niin kuin alustana kritisoitu sisällöntuotteen oikeuksien ja turvallisuuksien suhteen. Miten sä oot kokenut nämä asiat? Mun mielestä se on tosi hyvä, että hyvin siellä niin kuin toimii. Että jos mä haluan tehdä vaikka, jos me tehdään nyt vaikka
teen takaarmipoika-videon, niin kyllä niin kuin hänkin joutuu antaa kaikki informaation sinne. Joo. Mä haluan täkää hänet kaikkiin. Mm. Ja mun mielestä se menee, kyllä ne on tarkkoja siellä. Joo. Okay. Huolestuttaako sua sitten, että ne videot jotenkin vaikka vuotaa ilmaiseksi näkyville ihmisille? No kyllä, ihmisille? Joo. Sitähän se tapahtui silloin, kun mä avasin tuo OnlyFansin. Siis sitähän oli sit paljon. Okei. Okay. Joo, ja kyllä mä sitten niin kuin, sit jotkut jäi kiinnikin. Siellä oli ihan julkisuuden henkilöitäkin, semmoinen kuin munkin ikäinen yksi mies todella julkisuuden henkilö jäi kiinni. Oho. Että oli vuotanut sun sisältöä? Joo, WhatsApp-ryhmissä. Okei. Ja, ja mietin pitkään, teenkö hänestä rikosilmoituksen, Iltalehtikin tiesi siitä. Joo. Ja, mutta en sitten viittinyt, mä ajattelin, että mä en niin ole niin raukkaamainen, että hän on raukkaamainen ja jakaa mun videoita, mutta mä en ole niin nyt raukkaamainen, että jätän, niin kuin käräytän häntä, että hän jakaa WhatsApp-ryhmillä niin kuin mun videoita. Mm. Niin se, että mun mielestä on tosi raukkamaista. On. Ja mä huomaan sen, että nuoret kundit ei niinkään jaa noita, mutta semmoiset niin kuin mun ikäiset setä-ihmiset, kun se on niin vähän uusi juttu. Yeah. No, sitten ne jakaa sitä, niin nuoret kundit jotenkin tajuu, että hei, me pysytään siellä OnlyFansissa, me ei jaata sitä sisältöä. Kunnioittaa sitä mut tavallaan. Mutta sitten ne setä-ihmiset muutama siellä, niin että kun ne on ihan niin kuin silleen, että ne ei niin kuin tajua, mikä tämä juttu on. Yeah. Ja sitten ne niin kuin sanoo tälle, että hei, että mä ostin tämän sun videon, niin mä saan tehdä tällä, mitä mä haluan jakaa tai näin. Mutta kun se on nostettu DM-puolelta, eli viestin puolelta. Eli se on vähän sama, että jos joku lähettää IG-sä viestin puolelta videon, niin ei sitä saa jakaa. Joo, niin. Kyllä. Ja ne on niin kuin viestäjiä, että sehän on niin kuin rikos. Joo. Mutta nyt se on vähän niin kuin laantunut, mutta myös sit se, että sit kun ne siellä WhatsApp-ryhmissä ja niin kuin levisi ne mun videot, niin sit silloin oli ihan jäätävästi myöskin myyntiä. Eli myös sit se teki sen, että moni tuli mun niin kuin OnlyFansiin niiden WhatsApp-ryhmien takia. Aivan. Eli mä myös sit taas tätä positiivinen puoli hyödyin. No okay. Niin. No, kyllä. Hyvä, sulla on selvästikin tämä positiivinen mieli, että sä osaat kääntää kaikki nämä tavallaan haita tai tällaiset pienet töystyt elämässä niin sun hyödyksi. Niin, ja selvästikin se on kantanut pitkälle. Kyllä. Niin kuin hymy on huulilla ja elämä jatkuu ja bisnekset pyörii. Mitä neuvoja sä antaisit semmoisille henkilöille, jotka nyt ehkä harkitsee tai miettii OnlyFans-tilin perustamista? Mitä sä antaisit pieniä vinkkejä alkuun? No mä annan sellaisia pieniä vinkkejä, että se pitäisi olla varmaan joku ikärajakin se, että mä en sitä kauhean nuoria tytölle niin kuin silleen suosittele, koska siellä on kumminkin ne sitten ne miehet pääsee aika lailla niska päälle. Että kun mä oon kumminkin tämän ikäinen, niin se 30-vuotias mies ei pääse mun niska päälle. Mutta se voi päästä se 20-vuotias tytön niska päälle. Sitten ne tytöt lähtee vähän tekemään siellä semmoisia asioita, mitä ne ei halua tehdä. Kun mä en tee mitään siellä semmoista, mitä mä en niin kuin haluaisi tehdä. Niin se on niin kuin se, että ja sit jos vähänkin tuntuu sille, että mielenkaan, että voi tulla paha mieli tietyistä asioista. Ja se, että siellä ei saa näytellä. Että semmoiset, jotka vetää jotain roolia, niin se ei ole näyttelyn paikkaa. Pitää tehdä sitä aidosti. Ja sille, että siellä on hyvä mieli, tykkää itse tehdä sitä. Niin sitten se niinku onnistuu. Mutta jos sinne lähtee tekemään silleen, että vähän ällöttää ja pitäisi saada rahaa ja tekee vähän kaikkea, mitä ne miehet pyytää, niin mä en kyllä suosittele. Okei. Okay. Joo. No mutta hyvin sanottu ja hyvä tietää ja hyvä tiedostaa tämä myös. Joo. Että varsinkin ihmiseltä, joka on jo ollut siellä alalla ja kokenut tätä, niin hyvä kuulla. Itse kyllä siinä pitäisi olla vähän korkeampi ikäraja kuin 18. 18 on mun mielestä ihan lapsi vielä. Toi on kyllä tosi hyvä pointti ja mä oon itse asiassa sunkaan vähän samaa mieltä tuosta, kun mä miettii itseäni 18-vuotiaana. Siitä on kuitenkin jo niin kuin 10 vuotta, niin kyllä mä ajattelin, että mä oon ollut silloin aika niin kuin nuori tekemään tollaisen noin ison päätöksen. Eihän silloin vielä niin kuin aivotkaan kehittynyt vielä. Niin, ei kumminkin se, että ja se, että kun mä oon elämäni, niin nähän mä oon 50, niin se on ihan eri asia, että kyllä mun mielestä on enempi, mun mielestä voisi melkein olla ikäraja jopa 25 melkein. Joo. Ja se olisi mun mielestä ihan niin kuin järkevää, kun miettii. Joo. Ihan tälleen mielenkiinnosta, että minkälainen ikähaarukka on sun tilaajilla? Että minkä ikäinen on yleisin Susanna Penttilän OnlyFansin tilaaja? Yleisin mun tilaaja on Helsingistä ja 20-35-vuotiaat. Okei. Okay. Koska sitten taas jo mun ikäiset, niin ne ei oikein osaa käyttää tuota appia sille, että se on vähän niille sille vähän vieras ja se on niin kuin ja muutenkin, että se on ehkä, ja ne, jotka sitten varsinkin ostaa noita videoita paljon, niin ne olisi työssä käyviä 30-vuotiaat. Joo. Okei, okay, joo. Mielenkiintoista. Helsingissä on suuri osa mun mielestä. Ei, siis mitä niin kuin mä oon jotenkin, jotka viestittelee varsinkin siellä, niin Joo, voin kyllä kuvitella, että vähän vanhemmat ihmiset ei välttämättä tiedä just, että miten OnlyFansia käytetään niin, tai välttämättä, että mikä se on. Tai jotenkin ehkä uskallaisi mennä sellaiselle uudelle alustalle, mutta sitten taas nuoremmat, ketkä on tottuneet, tulee koko ajan uusia somekanavia, uusia alustoja, niin paljon rohkeammin lähtee. Joo, ja sille eikä ole silleen, että aletaan jakaa sitä vielä jossain WhatsApp-ryhmissä. Että, joo. Silleen, että mun mielestä se on kaikkein niin kuitenkin hauskin jotenkin,
mä liikun tuossa Töölö-alueella, niin se tuntuu, jos mä näen ihan ketät vaan niin kuin jonkun 30-vuotiaan, niin se ainakin jonkun sen kaveri on ainakin sitten seurannut mua jossain vaiheessa. Mä oon apua niin kuin, että... Tuleeko ne sanoa sulle niin kuin sitten? Tosi joo. paljon, joo, joo. Okei. Okay. Joo, joo. Miltä se tuntuu? Miten sä reagoit siihen? No mä oon vähän silleen, että apua niin kuin, että... Mun mielestä olisi kiva olla vähän silleen enempi, että oikein tiedettäisiin. Ja monelle mä niin kuin sanonkin, että älkää tulko omalla nimellä sinne. Varsinkin sen tulee julkisia ihmisiä, niin mä otan, älkää tulko omalla nimellä. Käykää vaihtaa se nimi joku Akuankaksi tai johonkin. Että se on melkein kivempi silleen, että ei tiedetä. Että ei niin. tiedä, joo. joo. Miksikään ihmiset tulee sanoa? Mä rupesin miettimään, että tavallaan onko se jotenkin niin isoja faneja sitten, että jotenkin haluaa, että niinku sä niinku noteeraat heidät ja näet heidät, että hei mä oon niinku sun tilata, mä oon kattonut, että tavallaan onko siinä sellainen fani-efekti, mikä tulee? Niin, tai vähän enemmän sanoa, että hei kiva sä oot, että mä seuraan sua, että hei se kanava on hyvä, ties, jees, niin kuin hyvä, joo, joo. No mutta se on varmaan kuitenkin kiva saada kivaa palautetta, kun taas et saisi niinku ikävää palautetta. Niin, joo, joo, mutta kyllä sitä voi vähän sit, että voi apua vähän ujostaa, kun joku tulee sanomaan, että se riippuu vähän tilanteesta. Joo. Mä voin kuvitella jo, että tuollainen on saattaa olla vähän silleen, okei, no jätetään se sinne, että se on niinku siellä, ei tarvitse tässä kadulla. Joo, ja pakko sanoa, siis mä oon ollut sunkaan joskus niin kuin yhteisellä porukalla vähän viettämässä iltaa Helsingin yössä. Ja en ole kyllä siis koskaan nähnyt, että kellekään mun ystävälle tulisi niin paljon selfie-pyyntöjä. Siis niin kuin, ja sellaiset, niin kuin, että miehet tulee juttelemaan ja moikkailemaan. Että se on niin kuin aivan ennen näkemätöntä, mitä mä en ole ainakaan itse koskaan niin kuin törmännyt. Ja mullakin kumminkin on paljon ystäviä, jotka on jollain tavalla julkisuudessa tai mediassa jossain näkyvillä. Mm. Niin se oli selkeästi ihan semmoista, että semmoiset parikymppiset miehet ihan niin kuin piirittää sinut, kun sä olet Helsingin yössä. Niin, no en mä tiedä. Niin, no joo, joo. Välillä ja joo. Ja festareilla voi olla kans silleen. Mm. Mä olin Ruisokissa, niin olin mä vähän ihmeissä. Niin. Okay. Mutta mut sitten taas silloin muinoin, kun mä tulin julkisuuteen, silloin kun se Playboy-aika, niin silloin se oli... Silloin tuli tosi moni, että kun meni johonkin tilaisuuteen, niin kun näkin odotti, että saa sen nimmarin. Ja nykyään se on sitten se nimmari ja se selfie. Nimenomaan. Joo. Niin. Kyllä mä niin kuin ainakin olen ihan nauttinut tilanteesta nuorten miesten huomiosta. Ja kaiken ikäisten miesten, niin. Nimenomaan. Eli otatte niin kuin hyvin vastaan tavallaan kaiken sen huomioon, minkä sitten saa. Joo. Että ainoa sitten se, että mä niin kuin kumminkin, jos mulla on vaateliike, että mä tykkään, että sinne sitten ei saa niin kuin tulla. Joo, se on ehkä sitten eri asia taas. Sitten puhutaan niin kuin eri yrityksestä, että se ehkä kuuluu niin kuin sinne sitten sen toisen yrityksen asiat. Joo. Kyllä. Mites sitten tämä sun OnlyFans-ura on vaikuttanut sun omaan rakkauselämään tai deittailuun? Niin, vaatii mieheltä aika hyvä itsetunto, jos alkaa niin kuin munkaan, että haluaa jotain enempi. Mm. Koska mä teen OnlyFansia ja mä tienaan siellä niin hyvin, niin se vaatisi siltä, jos mä alan jotain tapailee, niin se vaatii sitä aika paljon, koska hän ei voi sanoa mulle lopeta se tekeminen, koska mä tienaan siellä niin hyvin. Niin se vaatisi häneltä aikamoista niin kuin... Niin, jos se sen vaatisi sulta, niin sittenhän se vähän niin kuin veisi sulta sun tulon lähteen. Joo. Että kyllä mä niin kuin... Että se on vähän niin kuin... Ja mä oon tykännyt nyt silleen olla vähän tälleen, että... Voi vähän tapailla, etten ole niin kuin vaan silleen, että voi tapailla vähän niin kuin, voi deittailla, tapailla vähän muitakin silleen. Musta mä oon nauttinut tilanteesta. Joo. Kun mä oon kumminkin aika koko ikäinen vähän niin kuin seurustellut, niin, niin on silleen kiva, että mulla pitkiä suhteita on ollut, niin vähän nyt silleen, että... Vaihtelua. Vähän nautiskella. Mä oon osannut nauttia tilanteesta nuorista miehistä. Ihanaa. Mikä on sitten sun type? Mikä on semmoinen... Miestyyppi, mihin sun silmä hakeutuu. Miten sä kuvailisit? Apua, niin sanoit, että mihin mun silmä hakeutuu. No totta kai, kun sä tapaat jonkun, niin että kun mä katson aina silmiä, ja jos ne on sellaiset niin ystävälliset ja semmoiset jotenkin niin kuin, silmät on se niin kuin, mun mielestä ne sielun peili. Joo. Niin on iloiset ja ystävälliset, kiltit. Ja sitten niin kuin, totta kai mä tykkään, kun on vähän silleen, kun mä itsekin käyn vähän treenaamassa, ettei nyt ole ihan silleen iso maha. Että on silleen vähän niin kuin fit. Joo, ja vähän silleen voi mennä vähän näin ja vähän olla rintalihaksia ja kiva pylly ja kivat kaikki systeemit. Niin eli treenattu kroppa, joo, sen saa sanoa, se on ihan sen saa sanoa, mä rakastan tämmöistä tosi spesifiä kuvailua, koska musta tuntuu, että moni ei uskalla aina lähteä tähän, vaikka kaikillahan meillä on. Tai yleensä on aika selkeä semmoinen tyyppi. Mulla on ihan selkeä, mä tykkään vähän semmoista niinku...
vaikka nyt moni nyt setä ja täti suuttuu, mutta täti tykkää kyllä näteistä pojista. No, mutta ihana kuulla. Sä oot sanonut paljon sitä, että sä niinku tykkäät, tai että et nuoret miehet vetoo suhun. Joo. Mikä siinä sitten niinku on tavallaan? Minkä takia just ne niinku on sun type? No ehkä silleen, niinku, että kun on päässyt ajaa niinku tuliterää Ferrariin, niin miksi mä vaihtaisin vuoden 72 Toyotaa? Tämä on hyvin sanottu, joo. Miksi niinku, että nyt mä saan tästäkin varmaan kuulemma esineellistän miehiä, mutta niin. Hei, miehet on esineellistänyt meitä naisia ikuisuuden. Pitkin historiaa, ja tuutte tekemään niin vielä jatkossakin. Joo, niin anna, niinku... antaa Susanna nyt kerran tehdä se myöskin takaisin. Mä nautiskelen, niin kyllä mä tykkään siellä, kun mä menen kuntosalille, siellä on nuoria miehiä, jotka on silleen vähän treenattu, niin mä oon kyllä niin kuin... Kyllä siellä vähän posket punottaa, kun kattelee niitä. Okei, no, mutta ihanaa tavallaan, että et jos on joku tällainen tietty type ja tietää sen, koska musta tuntuu, että joskus on myös käynyt niin, että vaikka ei edes tiedä omaa typea, on vaikea löytää ihmisiä, kenestä viehättyä, kun sun ei ole empunkaan välillä ollut sellaisia vaiheita. Me ollaan siellä, mistä me nyt tykätään? Mä saan niin kuin niin, mä tykkään silleen, että kauniit sirot, kasvot, kulmikkaat. Joo. Mä en tykkää kauhean semmoisista nallekarhuista, ei. Ja silleen clean, niin kuin silleen, että niin kuin jo näkyy vatsalihakset ja kapea vyötärö ja pyöreä pylly ja pitkät miehet on ihan mun oltava heikkous. Pitkä. Joo, kun mä ite niin lyhyt. Joo. Pitkät miehet on mun heikkous ja ihan sama onks niin kuin silleen blondi vai tumma. Mm. Välillä mä tykkään kumminkin, että on ruskettunut iho. Mm. Mutta sitten kumminkin tykkään, että voi olla siniset silmät tai ruskeat silmät. Sitten mä tykkään, että tukkaa paljon. Ja kyllä mä voin heittää vaikka kauhean ison niin kuin litania. Joo. Ja mä luulen, että kyllä moni muukin aine varmaan tykkää niistä. Niin varmaan, että jos se nyt se mun type tulisi tohon noin, niin kyllä mä luulen, että tekin tykkäisitte. Okei, voi hyvin olla. Voi hyvin mä seurustelen itse naisen kanssa, niin voi olla, että se ei välttämättä niin kuin muhun vetoisi. Niin. Mutta mä osaan arvostaa sitä. Mä luulen, että kumminkin siitä tykkää. Sitten kumminkin, sit silleen, että ymmärrä. Ymmärrän täysin, kyllä. Joo. Siinä siitä ehdottomasti kyse. Että kun mä oon esteetikko, niin kun mä tykkään niin kuin kaunista asioista, mutta myös pitää olla kaunis luonne. Niin kuin mä aloitin niillä silmillä, että pitää olla silleen, silmät kivat. Joo, lempeä katse. Joo. Minkä ikäiset on sitten ne nuoret miehet? Että sä oot ainakin, jos jonkun lööpin mä näin, että et nelikymppiset ei sulle enää lähde ollenkaan. No kyllä, mä nyt Letolle lempenisin, niin se oli 50. Joo. Mutta sehän näyttää ihan 25-vuotiaalta. Mutta se ei lämpene mulle, mä olin vanha sillä, että sillä on niin kuin varmaan vähän nuorempia naisia. Eihän sitä tiedä. Eihän sitä tiedä. Niin, mutta se niin kuin, mutta sitten mä taas niin kuin ymmärrän miehiä, jotka tykkää myös nuoremmista naisista, koska mä oon nainen, joka tykkää nuoremmista miehistä. Että sitten taas mä ymmärrän sitäkin niin kuin hyvin. Mutta oothan se myös hyvin nuorekas. Ja yhdessä meidän podijaksossa me ollaan puhuttu siitä, että Suomen tavallaan naisvihasta ja naisvihakulttuurista, mikä täällä on, myös siitä, että tavallaan naiset ei pidä, ja ihmiset ei yleisestikään pidä Suomessa niin paljon itsestään huolta silloin, kun ne ikääntyy. Joo. Tuntuu, että kun nainen saa lapsen tai mitä ikinä, niin ne vähän niin kuin unohtaa priorisoida myös itteensä ja omaa ulkonäköä. Ja se on täysin fine, jos niin haluaa tehdä, mutta sitten myös moititaan naisia, ketkä vaikka panostaa ulkonäköönsä, niin sen jälkeen, kun on vaikka yli 40 tai saanut lapsen tai mitä ikinä. Että musta tuntuu, että ulkomailla se on normaalimpaa, että ensinnäkin pidetään huolta itsestä, niin kuin mitä vanhemmaksi tullaan, niin ollaan myös niin kuin tavallaan pukeudutaan kivasti. Ja yleensä ihmisillä on taloudellisestikin enemmän varaa laittaa itteensä niin kuin enemmän panoksia. Mutta musta tuntuu, että Suomessa ei ole niin yleistä. Niin joo, se saattaa herättää ärsytystä, jos niin kuin nainen panostaa itteensä todella paljon. Tai oletetaan, että se kuuluu vaan niin kuin 20-vuotiaille. Niin, ja tämäkin voi olla sellainen syy, minkä takia kohdennetaan se kiinnostus sitten nuorempiin, koska ne pitää itse huolta. Mutta mä oon huomannut, kun mulla on vaateliike, niin naiset, kun ne eroo, mies tullut ero, sitten ne tulee mun liikkeeseen ja tarvitsee nyt seksikkäät vaatteet mekon kaikkeen. Mm. Että ei nostanut 10 vuoteen mitään seksikästä mekkoa. Mä oon silleen, että no miksi se mies lähti, että olisit pitänyt niin kuin, voinut niin kuin silleen, että miksi sä vaan nostat sen mekon silloin, kun tulee ero. Että voi pitää itsensä koko aika kumminkin. Vaikka olisi parisuhteessa. Mutta myös sitten se, että kun puhutaan, että jos nainen vähän niin kuin rupsahtaa, kun tulee ikää, mutta myös mieskin rupsahtaa. Että se, että sitten, että niin kuin, jos mä mietin, että mä kumminkin käyn kuntosalilla ja yritän vähän pitää itseäni jotenkin niin kuin kuosissa, niin sitä varten mä myös vaadin, että mä mietin omaikäisiä miehiä, niin mun mielestä on epäreilua, että sitten se myöhemmahanen Kimmo itkee, että miksi mä en lämpene sille. Koska mun mielestä on epäreilua, koska mä pidän itsestäni huolta, niin mä myös toivon, että se mieskin pitää itsestään huolta. Eli mikä on mun just niin kuin tyyppi, on se, että mä tykkään miehistä, joka pitää itsestään huolta. Tuoksuu hyvälle, pukeutuu, treenaa, koska mä näen itsekin nämä vaivaa siihen, niin mun mielestä se on reilu peli. Niin, ja ehkä se saattaisi olla, ehkä tuossa on jonkunnäköinen pointti, että on niitä
niin kuin miehiä, tai miksei joskus naisiakin, jotka ei pidä itsestään huolta, mutta sit vaatii hirveän vaikka treenatun kumppanin. Just tai, se, joo. Niin, joo, niin joo. Se ehkä mene ihan yksi niin, yhteen. Niin, niin. Ja totta kai pitäähän sitten, onhan se tietty eri asia, jos mä olisin vaikka parisuhteessa ollut jonkun kaa vaikka 20 vuotta ja toinen vaikka liho, niin enhän mä nyt siitä, eihän se rakkaus mihinkään häviä. Ei tietenkään. Mutta silloin kun ollaan sinkkumarkkinoilla, niin sitten se on vaan mun mielestä epäreilua, jos nyt mä saan kuulla, että siellä se itkee se Kimmo, jolloin myöhemmaha, miksi mä en lämpene sille. Mutta sitten taas se myöhemmaha Kimmo ei lämpene sille naapurin Pirkolle, jolkas myöhemmaha, vaan se vaatii sen hoikan naisen siihen. Niin. Niin mun mielestä epäreilu, eikö ookin? Joo, ehkä tässä niinku kans just se, että ei ole kyse edes siitä, että tuleeko jollekin vähän kiloja ikääntyessä, vaan enemmän se asenne ja millaista elämää elää, miten niin. pitää itsestään huolta. Että tavallaan niin. varmasti kaikille meille tulee muutama kilo, kun me vanhetaan. Joo, ihan hyvin voi tulla. Mutta se pointti ei ole se, vaan se on se, että sä et niinku panosta ittees. Tai sun terveyteen. Mutta oletat, että muut tekee sen niin, sua niin, varten niin, vähän niin kuin. Joo, joo. Että mun mielestä pitäisi olla kumminkin reilu peli sinänsä silleen. Mutta kumminkin silti se rakkaus on kumminkin täältä sisältä, kun sä oot ollut jonkun kaa pitkään. Niin kuin, niin, joo. Joo. Uskot sä, että jos sä olisit jonkun ihmisen kanssa pitkään ja pitkään parisuhteessa tai naimisissa näin, niin miten sä koet, että tavallaan, olisiko sulle vielä helppoa tehdä OnlyFansia vai koet sä, että se rajoittaisi esimerkiksi sitä? No sitä vaikka mä oon sanonutkin, että mä en niinku, itse asiassa mullahan on ollutkin eka suhde kesti 20 vuotta, niin mä en niinku koe niinku, että nyt mä haluaisin alkaa seurustelemaan, kun mä teen OnlyFansia. Että mä sanonkin, että nyt tällä hetkellä mä tykkään olla vähän tälleen niinku silleen vapaanainen, vähän deittailemaan, treffailemaan ja tehdä OnlyFansia. Että sit se on eri asia sitten, että mitä sitten tulevaisuus tuokaa tullessa, kun mä elän niin silleen nykyhetkeen, että mä en liikaa niinku mieti tulevaisuutta. Että mä yritän elää hetkessä ja nauttia elämästä ja niinku, mä oon ainakin tällä hetkellä mun mielestä tosi onnellinen ja musta mä elän aika jännittävää elämää. Ihanaa. Se on tärkeintä, että itse nauttii siitä elämästä, mitä elää. Ja mulla itse asiassa heräsi tämmöinen mielenkiintoinen kysymys, että kun sun ura just OnlyFansissa, se on just aika semmoinen niin kuin tuhma, niin kuin sanoit. Ja se varmasti vie aina oman energiansa ja ajatuksensa silleen kaikkeen niin kuin siihen aiheeseen liittyvään. Niin miten sulla, tai tuntuuko, että sun on vaikea niin kuin saada energiaa sitten vapaa-ajalla, vaikka sun niin kuin toteuttaa sun seksuaalisuutta? Tai koet sä, että se niin kuin olisi vienyt voimia pois toi ura? Siltä, mitä sä tykkäät tehdä. Tietenkin varmasti vapaa-ajallakin olla seksuaalinen ja tällä tavalla. Ei, se enempikin silleen, niin enempi jos on silleen, että vähän jos vaikka ei nyt katso vaikka pornoa netistä, niin sitten ei tee mielikään katsoa vähän aikaa. Mutta kun se sitten, se omalla tavalla, jos teet sitä, niin sit on vielä seksuaalisempi. Mä ajattelisin itse tälleen, niin kuin, että niin. Eli mitä enemmän tekee, niin sitä enemmän myös niin kuin puhtia pysyy. Ehkä se voi olla vähän tollaista. Mutta sanotaan, että naisilla tavallaan, että jos naiset vaikka ei ole seksuaalisia, niin niillä kuulemma laskee libido siitä, kun taas miehillä se on toistepäin. Mä oon itse ainakin huomannut itselläni ihan täysin tämän saman. Mäkin oon huomannut tuon täysin saman. Että se on ihan normaali mun mielestä myös naiselle. Mites sitten, jos sä olisit parisuhteessa, niin mitkä on sellaisia piirteitä, miten sä arvostat eniten parisuhteessa? Mä tykkään kilteistä miehistä. Okei, Mä en ihastu pahoihin poikiin. Okei. Että sä haluat oikeasti sellaisen, niin kuin, joka on rehellinen, mukava. Niin, että se kiltti, niin kuin se näkee. Mä näen sen jo silleen, että se on lempeä katse ja tämmöinen. Että kun mä itsekin mun mielestä kiltti persona. Ja vaikka mä oon vähän villi luvantilta, niin mä oon kiltti kumminkin. Niin mä tykkään, että miehenkin pitää olla kiltti. Joo. Kuinka tärkeää sitten seksi on sulle parisuhteessa? Sanotaan vaikka skaalalta 1-10. Seksi. Joo. Ihan varmaan 11+. Okei. Joo, koska joidenkin ihmisten mielestä just sille seksi ei välttämättä ole niin tärkeä parisuhteessa. Niin, mutta sitten tota, niinku, mitä mä huomaan offissa, niin aika paljon siellä on mulla niinku nuori kundeja, jotka on parisuhteessa ja tytöt sitten vähän pihtailee ja on epäseksuaalisia, viestollisia. Niin sitten se tuntuu jotenkin huomaan, että sit nuoret miehet varsinkin kärsii sitä aika paljon. Niin, sä koet, että ne ei sit saa siitä parisuhteessa siitä, tai jotenkin, että heidän seksuaalisuuskumppanin kanssa ei ole samalla. Niin, joo. Yhtä aktiivisella tasolla. Joo, joo. Ja sitten sekin, niin tämä on muuten tärkeä pointti, koska mä oon huomannut sen, että mä saan negatiivista palautetta, vaikka silleen puoltutuilta tai kun käydä keskusteluja tai joltain niin kuin, niin se, että kun OnlyFansia kohtaa, niin mä huomaan, että ne naiset on tosi niin kuin estollisia, että ne on seksuaalisuudekaan semmoisia, että ne ei tykkää niin seksistä ja niitä ei ole
tyyli ällöttää joku, että ei ole ikinä vaikka ottanut edes niinku syönyt banaania, niin, niin se, että et jotenkin niillä niinku, ne kritisoi mua sille ehkä eniten, koska ne on niin estollisia, ne pitää niin ällöttävänä sitä, että joku voi tehdä tällaista tai jo tikkarin imeminen on ihan ällöttävää, niin se niin, niin se on jotenkin, mutta sitten taas mä ymmärrän niitä silleen, naisia sillä, että kun ne on estollisia, ne näkee asiat niin eri tavalla kuin minä, niin mä ymmärrän niitä ällöttää se ja ne ihmettelee, miten mä teen tuommoista OnlyFansia. Niin mä kumminkin omalla tavalla myös ymmärrän niitä naisiakin silleen. Mut sen mä huomaan, että yleensä ne, joka kritisoi mua eniten, niin ne on tosi estollisia seksuaalisuuden kanssa. Niin varmasti siinä on iso semmoinen eroavaisuus siihen. Mutta mä en lähde niitä tuomitsemaan, koska me ollaan kaikki erilaisia ja se on hyvä, että täällä on erilaisia ihmisiä. Kyllä. Niin, ja seksuaalisuus on kuitenkin vaikea asia. Se on vielä, seksi on vielä tabu. Ja siitä niin kuin, että monet varmasti niin kuin kokee siitä komplekseja tunteita ja varsinkin jos kokee itse, että jos omassa seksuaalisuudessaan tai on esteitä ja näin, niin sitä helposti voi kokea kateutta ja häpeää ja näin ja siitä yleensä tulee vähän negatiivisia niin kuin ulosanteja siinä tapauksessa. Jep. Että kyllä niin kuin. Hyvä keskustelu, ihanaa. Tosi hyvä keskustelu ja ihana saada sulta just kaikkia ajatuksia ja varsinkin niin tämmöiset OnlyFansiin liittyvät jaksot on aina ihmisille todella kiinnostavia. Että kiitos, että raotit tätä sun elämää näiltä puolin, että mä mietin, että mennäänkö me kuulijoiden kysymyksiin. Että meillä on ollut se anonyymi boksi auki, minne ihmiset on saanut laittaa sulle kysymyksiä ja me ollaan sieltä muutamat valittu, jotka on juuri sinulle kohdennettuja. Kysymyksiä. Joo. Ja ensimmäinen kysymys on, tuleeko sinulle ikinä hetkellistä häpeää OnlyFansin tekemisestä? Hetkellistä häpeää? Ei, en mä muuten tekisi tota. Mitä hävettävää siinä on silleen, kun se on maksullista linkkien alla, videot on kalliita, ne ei ole tuolla niin kuin kaikkia katsottavissa. Että ei mulle tule silleen hetkellistä häpeää, koska en mä koe, että seksuaalisuus ja mun OnlyFans olisi niin kuin häpeällistä. Niinpä, ja miksi sä tekisit sitä, jos sä kokisit sitä häpeää ja asiasta, niin minkä takia se olisi siellä? Se on just se, kun mä en ole estollinen siis silleen seksuaalisuudenkaan, niin mä jotenkin enempikin nautin siitä. Mutta sitten tämä on muuten mielenkiintoinen juttu, kun tosi monesti näkee sitä sellaista meemiä, tai ehkä miehet puhuu siitä, että ne saattaa niinku pornon kattomisen jälkeen, että sitten kun ne on niinku tullut, niin niissä saattaa jopa vähän ällöttää se niinku niin, itsensä. Niin, tai onko se joku silleen, mutta mä veikkaan, että toi on vaan ihmisillä, jotka just kokee jonkun näköistä pientä häpeää siitä seksuaalisuudesta. Joo, ja varmaan ehkä siihen, mihin se kohdentuu. Ja myös se, että okei, OnlyFans, nyt jos puhutaan hetki sitten alustasta, niin se mikä siinä on hienoa on tavallaan, että jokainen sisällönluoja tekee itselleen ja tekee siellä itselleen töitä. Niin. Mutta jos puhutaan vaikka muista alustoista, mitä tuolla netissä on, niin sinnehän on voitu vuota muiden ihmisten materiaalia. Se ei ole sisällöntuottaja itse vastuussa omassa sisällöstään. Joku muu voi ottaa sen, vuotaa sen. Siellä voi olla vaikka mitä tavallaan, että se ei ole vastuullista pornoa. Et OFhän on siitä kiva, että siellä on niin kun esimerkiksi just ne tuottajat saa itse päättää täysin siitä sisällöstä. Kukaan ei ketään painosta kuinka siellä. Paljon, kuinka vähän, mitkä on sun rajat. Saat ihan itse päättää siellä. Mutta se mikä oli hassu, mikä mua huvitti Pornhub-sivulla, niin mä oon nyt parin otteeseen ollut trendaavin numero ykkönen. Eli mä oon mennyt jo isojen tissien ohi ihan näin mun nimi. Okay. Niin se niinku tuntuu tosi hassu, kun miettii, miten suosittu Pornhub on. Joo. Siellä on varmaan tosi iso kävijämäärä päivässä. Niin se, että mä oon saanut IG-n niinku viestien puolelle, niin paljon on tullut kuvakaappaukset, että hei, että sä oot trendaavin nimi. Oho. Ja mä oon silleen, että se on nyt kahteen kertaa nyt käynyt nyt tässä, niin mä oon vaan, että mitä, että pitäisikö mun sinnekin siirtyä jollekin maksulliselle alustalle. Jos sinne, pystyykö sinnekin laittamaan muuten maksullista sisältöä? En mä tiedä, mutta ehkä mä voisin laittaa OnlyFans-mainoksen sinne, mutta kumminkin, että sieltä ollaan mua nyt eniten haettu. Että mun mielestä mä olin aikaa niin kuin, että oliko se blonde, big boobs ynnä muut, niin mä olin silti ykkösenä. No niin. Aika kova suoritikin. Joo. Joko niin kuin moni ulkomaalainenkin tietää sut, tai suomalaiset on hyvin kovia käyttäjiä siis siellä sitten. Niin, mä luulen, että suomalaiset on hyvin kovia käyttäjiä, mutta en mä itse tajunnut, että et just mun seuraajat oli sitten laittanut linkkejä ja niitä huvitti. Joo. Kyllä. Ja sitten seuraava kysymys. Saatko koskaan halveksuvia tai ilkeitä katseita julkisilla paikoilla? Saanko ikinä tätä halveksuvia kasta? Ei, en mä ole silleen ehkä huomannut, kun mä oon aika semmoinen pieni ja kumminkin aika sitten silleen, kun mä oon tosi pieni luonnossa ja tämmöinen, niin välttämättä kaikki edes sitten
ehkä ehtii niin tajukaan, että voi katsoa, että on tutun näköinen jostain, mistäköhän se on. Niin kuin, että nuoret ei ainakaan katso silleen, mutta en mä mun mielestä, ei tule mieleen silleen, että ei tule mieleen, että olisi tullut sellaisia. Että ehkä ne vois muutenkin katsoa sitten. Semmoiset ihmiset, vaikka tulee joku julkis, niin katsoo sillä, mutta ei ole tullut kyllä. Että jos on enempikin, niin kun me ollaan oltu ulkona, niin tullaan sille antaa niin kuin positiivista kommenttia, kun me oltiin kerran ulkona, niin silloin kun ne nuoret pojat vaikka tulee taas selfieä tai tälleen. Ja sitten mä olen just, että oma mun ikäiset naiset tullut, niitä mä saan aika paljon silleen kannustavia. Tullut, ihanaa. Hei, joo, että se on niin kuin. Ihanaa, varmasti jää ihanasti mieleen. Se jää mulla niinku eniten, että kun tulee mun ikäiset naiset silleen, että hei, vau, wow, hienoa. Niinku, että, joo, mutta toi on tosi niinku ihana kuulla, että myös naiset tukee naisia. Ja varsinkin, niinku, että et uskalletaan tulla sanomaan siitä. Joo. Musta tuntuu, että ihan yleisestikin toi ei ole suomalaista kehua naapuria. Niin sehän ei ole normaali meidän kulttuurissa hirveästi. Mutta ihana kuulla. Ja vielä varsinkin, kun me ollaan Empun kanssa puhuttu siitä, että me koetaan, että vanhemmat sukupolvet, niin niillä on entistä vaikeampaa jotenkin tukea ja supporttaa, varsinkin naiset naiselle, niin me ollaan koettu se, että onko se niin, että vanhemmat sukupolvet kokee sen niin kuin haastavampana kuin esimerkiksi nuoremmat sukupolvet, jotka tuntuu haippaavan paljon niin kuin helpommin. Joo. Voi olla. Mutta se on niin kuin ainakin ollut mulle kiva semmoinen, kun tulee naiset silleen, mä annan sen kannustusviestejä tai viestejä tai silleen tsemppaamaan, että hei, hyvä, niin kuin, että hienoa, että joo. Yeah. Ihanaa. Hei, kiitos tosi paljon Susanna, että olit täällä meillä vieraana. Kiitos. Ja olit täysin niin kuin anteeksi pyytelemättömästi oma itsesi ja jaoit näitä, rahoitit tätä just uraasi ja muuta meille. Ja hei, kiitos kaikille katsojille, kun katsoit jakson. Meillähän tulee joka torstai jakso kello 12 tänne Klangimedian puolelle YouTubeen ja myöskin Spotifysta meidät löytää BFF-podi nimellä. Yeah. Ja hei, kiitos Susanna. Muistakaa tilata Susannan kanavia OFS ja muualla. Kiitos kun olit. Kiitos, oli ihana olla täällä. Kiitos. Ihana kun olit Susanna. Kiitos munkin puolesta tosi paljon tästä haastattelusta. Ja hei, muistakaa laittaa kello päälle siellä Klangin YouTube-kanavalla, niin saatte sitten kilahduksen aina, kun uusi jakso tulee. Ja Spotifyssa muistakaa antaa 5 tähteä. Nähdään taas ensi viikolla. Nähdään ensi viikolla. Ja muistakaa katsoa Farmia, hei. Totta. Moi moi. Moi moi.